Noin. Päälle uudestaan. Hyvä. Noin, hyvä. No niin. Hyvä. Alhaalta Aada, alhaalta. Alakautta, alakautta. Hyvä. Noin. Päälle vaan. Sivareita. Hyvä. Hyvä, ota hallintaa. Kädet ylös Aada koko aikaa. Pidä tiukka suojaus. Noin, sieltä nyt mennään lyöpille. Kyleet Aada. Hienosti pelaa suojaa. Noin, noin. Hyvä. Uudestaan. Mene vaan. Siihen pikku väistöt ja lähetään. Jässi sen lähetään. Noin. Nyt Aada, loppuun asti. Loppuun asti. Kaselia, kaselia. Hyvä.